terve. Koko kevään syyssää. Vettä tulee kuin Esterin perseestä. Terve. Ensi talven sää. Lunta sataa ja kaikkia vituttaa. Terve. Huomisen illan ja yön sää. Aurinko laskee ja karmea pimeys peittää koko maan. Osa menee nukkumaan ja osa menee hyvää yötä. Kun peseydytään huolella ja reippaasti, mutta ei lutrata. Tämä mies, hän kuuluu parhaaseen A-ryhmään, hän ei lutraa. A-ryhmä. Wow. Nykynuorison lempitansseja ovat disko, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Tarvitsemme vaan diskomusaa. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon. Get up here! Let's dance! Let's dance! Siikahan se siellä! Siika, siika, siika! No niin, ota siika pois. Ota siika pois. Noniin. Oi jumalauta! Jumalauta! 2 kilon siika!
Kari Manninen seuraa siinä rinnalla. Mannisen kautta kiekko viedään hyökkäysalueelle ja Mannisen on nopea syöttö sinne ja siitä lähtee nopea veto ja Mörkö painaa koko Lempäälän sekaisin. Manninen syöttää ja Mörkö painaa ohi Matt Murrayn ja Suomi tasoittaa ottelun yhteen kun 2.35 on pelattu ottelun toista erää. Kyllä on Mörkö on raivona. 2 maalia jo tehtynä ennen tätä ja nyt tulee 3. Miettikää missä peleissä. Ja isokokoisena Järkäleenä kääntää jälleen. Pääseekö kääntämään viivalle? Kääntää laukauksen. Jere Sallinen kovassa taistelussa Seversonin kanssa. Severson menettää mailansa. Savinainen maalin eteen! Ja arvatkaa kuka tulee! Arvatkaa kuka tulee! Jättiläinen puskee maalille. Loistava karvaus siellä maalin takana. Severson kadottaa mailansa ja Jättiläinen hiipii sinne maalille jälleen. Tekee valtavaa jälkeä MM-jäällä. Tyrväinen tulee ja riistää kiekon ja painaa poikittais syöttöön ja Pesonen ikiliikkuu ja painaa vauhtiin. Mark Stone joutuu nyt sitten Pesosta puolustamaan ja Pesonen pääsee sitä kuittaamaan varsin hyvä ja sinne menee Harri Pesonen painaa sieltä sellaisen vinkuran, että Matt Murray katselee, että alkaa olla pojat sellainen tilanne, että alkaako Vaahteralehti polvistua 4-0-6 ottelun 3 erää jäljellä. Ja Kiviranta, Suomi voittaa maailman mestaruuden. Muutama sekunti jäljellä, sekunnit kuluvat. Kaikkien aikojen temppu suomalaisessa jääkiekossa on tapahtunut. Suomi voittaa MM-kultaa numeroin 3-1. Voi herran pojat, minkä teitte!